Se fiilis, kun saa jotain aikaiseksi. Eikä millä tahansa, vaan Co-pilotin avulla mä olen nyt pystynyt korjaamaan äärettömän ärsyttävän ongelman. Nimittäin, kun mä niin sanotusti kloonaan tai kopioin käyttäjäprofiilin, siis kokonaisen käyttäjätilin toiselta koneelta toiselle, niin se kadottaa tuon kuvakkeen, mitä sinne on niinku asetettu sille, niinku tässä on tuommoinen hymynaama tuolla oppilastilillä, niin se kadottaa sen. Ja sitä ei pysty millään laittaa takaisin, jos mun käyttäjätunnuksella on tehty niin, että sille ei pääse vaikka niinku tietokoneen asetuksiin, niin kuin täällä on tehty. Mutta sen pystyy tekemään rekisterillä. Mutta se on aivan mahdotonta rupea tekemään rekisteriin asetuksia, koska niitä kokoja, millä se kuvake tehdään, on paljon. Ja sitten se rekisteri, niihin pitää kaikki tehdä niinku tällainen key, ja sitten niihin pitää laittaa se, että missä se kuvake tai kuva, minkä sä haluat tuohon laittaa, niin sijaitsee. Niin mä tein nyt sitten profiilin Co-pilotin avulla. Mä pyysin sitä tekemään mulle tämmöisen, siis profiilin, sanoinko mä, skriptin. Ja se teki mulle tämmöisen mahtavan skriptin, joka siis ihan ensimmäisenä tarkistaa, missä se on se kuvake, mitä mä käytän, mille se tehdään, eli tässä tapauksessa oppilaalle. Ja sitten se rupeaa etsimään siitä, että jos sitä kuvaketiedostoa ei ole olemassa, niin se valittaa siitä, jos se on olemassa, jatkaa. Ja sitten se etsii mulle käyttäjän sidin, eli tämmöisen ID-tunnuksen, jolla periaatteessa Windows tunnistaa, että mikä käyttäjä on käyttäjä, että se ei välitä niistä nimistä, vaan nimenomaan näistä tämmöistä ID-tiedoista, niin se etsii ne. Sitten se näyttää ne sen jopa niinku siihen skriptiin, mikä on ihan hieno juttu, se nyt ei ole tietenkään pakollinen, mutta jos haluaa, niin se näkyy siinä. Ja sitten se rupeaa syöttämään sitä kuvaa periaatteessa niin kuin joka puolelle järjestelmää. Ja sitten se tallentaa sen kuvan eri kokoisina. No, jokainen on yksittäinen kuva. Ja sitten se vie ne sinne rekisteriin, kun ne on, se kuva on tavallaan käsitelty, niin kuin tästä näkyy. Tuossa se tekee sitä resissiä. Ja sitten se tarkistaa ne rekisteristä, jos sitä ei ole. Mutta jos ne on siellä, niin se myös poistaa ne. Eli tämä oli semmoinen varmuus, eli kun mä epäilin yhdessä vaiheessa, kun mä en saanut nimenomaan tähän niin kuin pikavaihtajaan, missä sä vaihdat nopeasti, niin siellä ei näkynyt vielä toi profiilikuvake. Niin mä ajattelin, että siinä on niin kuin vika siinä, että se ei ymmärrä päivittää sitä rekisteriä silloin, jos ne arvot on siellä, niin se sitten poistaa sen. No okei, no se ei ollut se ongelma, se oli vaan se, että ei ollut oikein kokoista kuvaa tarjolla. Mutta joka tapauksessa mä annan sen olla tuolla, että mun mielestä on hyvä sillä lailla, että se tekee sitä aina puhtaan rekisterin. Ja sitten oikeastaan se oli siinä, että jos tulee jotain virhettä, niin se sitten ilmoittaa ne virheet ja näin. Eli mun ei hirveästi ole tarvinnut tähän itse tehdä mitään. Tämä on siis PowerShell-skripti. Ja mun ei ole tarvinnut tälle sanoa niin kuin mitään muuta kuin se, mitä mä haluan, että se skripti tekee. Ja se tosiaan luo, että tässä mä oon nyt pyytänyt, että laittaa nämä kaikki koot. Että joku näistä koosta on se, mikä näkyy tuolla pikavaihtajassa sitten. Ja se aloitti mun mielestä 32.40, se teki näitä pieniä, mutta se on joku näistä. Mä en voi olla varma, että mikä se on. Mä laitoin sinne jopa Full HD:nkin ihan sen takia, vaan no joo, kuvalle se on vaikea sanoa noin, mutta no joo. Niin laitoin senkin sinne, että koska yhdessä mun valmiissa käyttäjässä, mikä toimi, niin siinä oli nämä kaikki. Ja mä en nyt ruvennut sitä arvuttelemaan, että mikä se nyt sattuu näistä olemaan, vaan se saa luoda kaikki koot. Ja niin se sitten tekee. Tämä on niinku aika uskomattoman siistiä, miten tämä Co-pilotti toimii. Tällaiseen hommaan tämä on ihan mahtavaa. Siis rupeaa nyt itse tekemään tällaista koodia. Ei se siitä johdu, etteikö sitä välttämättä osaisi tehdä, mutta siis tässä säästää niin paljon työtä. Ja jos sä ymmärrät edes jotain tästä, niin sä pystyt tarkistamaan aika nopeasti sen, ettei tämä nyt mitään hölmöä tee.
Ja kyllä tämä on tehnyt hölmöä, että niin ei co-pilotti ole missään nimessä sellainen, niin kuin, että sen kuvaa copy-paste. Nämä on aina hyvä katsoa se, että mitä se niin kuin, rupeaa luomaan, niin kyllä se on läpikäytävä ihan kunnolla. Mutta joo, nyt mulla on kuvake täällä pikavaihtajassa. Se toimii myös täällä, niin kuin näkyy. Ja nyt kun me mennään tonne, noin. Se ei ole mikään salaisuus, mutta ei sitä nyt ole kuitenkaan kiva näytellä. Niin nyt sen pitäisi myös olla sitten tämän käyttäjän täällä pikavaihtoja. No onhan se siellä. Siellä se näkyy. Eli niin kuin, nyt on sitten tilit niin kuin kuuluu olla ja näyttää siltä. Nyt mä voin tämän kloonata, koska tämän ThinkPadin klooni ei jostain syystä suostu toimimaan tuossa akkerissa. Miksei? En jaksa tapella, en jaksa selvittää. Niin mä tein nyt oman imaken ja kopioin vaan täältä ton oppilastilin tänne ja niin päin pois, koska me ei käytä mitään verkkoprofiileita, siihen on monia syitä, mutta näin me nyt pärjätään. Joo. Tää on kyllä niinku, tää on nyt tämän päivän voitto. Tää on ollut mulla jo pitkään ongelma, että mähän teen siis, silloin kun mä teen tällaisen laiskan tempun, että mä kopioin vaan tuon käyttäjätunnuksen toiselle koneelle ja sitten mä sitä kautta sitten teen vaikka imagee sen ja muuta. Niin mä käytän tämmöstä Transvis-sovellusta. Siis tää on ihan, siis Forensi IT:n tekemä hyvin tämmönen yksinkertainen sovellus, jolla siis kirjaimellisesti kopioidaan. Tehdään sitä, se tekee chipin, ilmeisesti se tekee jotain taikoja sinne samalla. Ja sitten kun sä haluat palauttaa sen, sä avaat saman sovelluksen toisessa koneessa ja siitä se sitten vaan kopioituu. Se on vaan se, että sä ei osaa vielä profiilikuvaketta siirtää mukana. Niin sen kanssa nyt tappeli ja nyt mä teen sitten sellaisen skriptin, että aina kun tällainen tilanne tulee, niin se tekee sen joko oppilaalle, että mä voin aina muutella sitä, että mille nimelle se halutaan nyt sitten tehdäkin, niin se aina sitten luo sen kuvakkeen sen mukaisesti. Et ei ole tätä ongelmaa enää. Nyt se on korjaantunut ja mä niin kuin olen huojentunut huomattavasti siitä. Ja toi co-pilotti siis aivan uskomattoman tärkeä työkalu tämmöiseen työskentelyyn. Niin kuin, että tietenkin jos niin kuin jotain nopeasti, niin et se sitä silloin tarvii, mutta jos on heti sillä niin kuin, että sä et ole ihan varma, niin kuin mulla justi oli se, että mä en pystynyt tietää sitä, että mihin kaikkialle se oikeastaan tallentaa nuo kuvakkeet. Niin sitten kun mä kyselin sitä tuolta co-pilotilta, niin mä sain siltä todella selkeitä vastauksia. Ja ihan nappiin meni ihan jokainen. Ja suomen kielellä vielä kaiken lisäksi. Mun co-pilotti on aivan uskomattoman hyvä työkalu. Se, että ne sanoo sitä joskus keinoälyksi, niin mä en nyt sano sitä. Mä sanon sitä vaan työkaluksi. Se on yksi tommonen työkalu muiden joukossa, mutta tosi tosi tehokas. Mut joo, tämä oli tämmönen oomi keinoälylle, tämän päivän keinoälylle. Kyllä tämä on ihan mahtava juttu ja varsinkin koulumaailmassa tai opiskelumaailmassa, kun sä opiskelet, niin ei ole mitään ongelmia ottaa käyttöön. Että kannattaa varsinkin justiin kysellä, että jos on vähän sillä, että kun luokka on täynnä ihmisiä, opiskelijoita, niin jos et sä halua niin kuin ihan hölmöltä näyttää siellä, niin oot hiljaa ja kysyt co-pilotilta sitten kysymyksen, mitä sä ehkä haluaisit siltä opettajalta kysyä, mutta kysyt keinoilta eka. Eikä siinä sen.